Hei, nyt sä vedät vähän lähelle. Ihan hyvin. Joo. Nyt ollaankin Suvorovin sotakanavista ensimmäiset täällä Telataipaleella. Sinne jäi Savonlinna, tuolla on Puumala ja tuolla on Lappeenranta. Mikä järki tänne korpeen on tehdä kanavia? No joo, siis ei tässä kuule mitään kummallisuuksia on, nimittäin Turun rauhassa, se oli Ruotsin ja Venäjän välinen rauha 1743, ja se Puumalan salmi, joka oli semmoinen kulkukelpoinen isommille paateille sopiva väylä, niin se jäi Ruotsin valtakunnan puolelle. Miksi venäläiset, jotka otti Olavinlinnan, miksi ne jätti sen Puumalan salmen niille ruottalaisille? Eikö se ollut niskan päällä? Se on hyvä kysymys. En osaa sanoa, että minkä takia se jäi Etkö ottamatta. osaa? Osaan. Kauppalaivat sai kulkea, siis muu tavaralasti sai kulkea sitä kautta. Mutta siis se Puumalan salmi oli tosiaan semmoinen, että ei saanut sota-aluksilla mennä. Ja sitten piti rakentaa tämmöinen kanavajärjestelmä tähän. Oho. Tuossa kun Tapio soudettiin, niin kiinnitettiin muuten huomiota, että on älyttömän komea toi kivirakenne tuossa kanavan reunassa. Että näähän on Suvorovin sotakanavista, tää Telataipale on se pohjoisin. Joo. Ja sen jälkeen tulee se Kukonharju ja sitten Käyhkää ja viimeisenä se Kutvele siellä lähellä Lappeenrantaa tai siellä Savitaipaleen Taipalsaaren puolella. Suur-Saimaan portti. Joo. Ja tää rakentaminenhan tää oli tosi iso ja massiivinen työmaa. Tää alkoi siis kesällä 1792. Suunnitelmat oli tehty edellisenä vuonna. Ja noin semmonen 3-4 vuotta tehtiin tätä Telataipaleen kanavaa. Eli tää Suvorov oli kerennyt jo lähteä maisemista pois? Joo, Suvorov oli itse asiassa vielä maisemissa silloin, kun tää työmaa niin kuin käynnistyi. Joo. Ja tää Telataipale on noin 230 metriä, 40 metriä ehkä pitkä. Ja tää on noin 15 metriä, olisiko tää 15 metriä, ei 20 vissiin kuitenkaan, mutta 10 metriä on tuo pohjaleveys. Ja siellä on kivetty tuo pohja. Alun perin siinä oli semmoiset puupaalutukset ja sen päälle oli tehty sitten sitä pohjarakennetta. Ja tuolla kanavan molemmissa päissä, niin siellä oli tämmöiset aallonmurtajat. Joo. Ja aallonmurtajien tehtävä oli tietysti kovalla tuulella niin kuin särkeä se aallon harjan pinta, mutta toisaalta sitten kun nämä oli tämmöisiä sotakanavia, niin niissä oli tämmöisiä puolustuksellisia ratkaisuja, eli vedettiin kettinkin. Kato kanavan suuhun, ei kukaan päässyt tulemaan. Joo, me kun Kirsin kanssa tultiin tästä 2007, niin huomattiin, että tuossa ainakin pohjoispäässä oli vielä nämä kiviarkut olemassa. Joo. Aika komeita. Joo. Silloin 2000-luvun alussahan tätä tosiaan restauroitiin ja laitettiin vähän kuntoon, sipisteltiin vähän museoviraston toimesta tosi tyylikkäästi ja tätä alkuperäistä ajatusta niin kuin kunnioittain. Ja oikeastaan tästä kanavasta voisi sanoa sen, että kaikki nämä 4 kanavahanketta aloitettiin tämmöisen viipurilaisen kauppiaan porvarin Iivan Lauben johdolla. Laube oli vähän semmoinen... Eikö siitä vähän puhuttu jotain pahaa? Joo, siitä puhuttiin pahaa. Että sillä oli samanaikaisesti oma iso kivirakennustyömaa Viipurin kaupungissa niin työn alla ja se aprikoitiin, että se ei jouda yhtään nyt keskittyä näihin. Ja niin kuule olikin. Sehän oli just tämmönen pikkusen ehkä leväperäisesti suhtautui tähän hommaan. Sitten se rakentamisprosessi kääntyi lopulta sillä tavalla, että Venäjän armeija otti itse tehtäväksi, eli insinöörikomennuskunnan miehet tuli rakentamaan ja sitten tuli niin vauhtia. Että tästä siviilit vaihdettiin sotilaisiin. Kyllä, siviilit vaihdettiin sotilaisiin ja sitten alkoi tapahtumaan. Ja se mitä tässä siis kulki tässä kanavalla, niin ne oli näitä tykkipursia. No miten ne tässä pääsi kulkemaan? No siis tässä niin kuin näkyy tuonne taaksepäin kun katsot, niin siellä on nämä vetoluiskat, niin nämä on kaikki keinotekoisia. Eli nämä on sen rakentamisen yhteydessä valmistuneet. Ja tästä sitten miehet veti ne alukset läpi. Oliko niin kuin Volgan lautturit? No, ei nyt ihan, mutta 14 metriä pitkä suurin piirtein oli se tykkipursi. Olisiko ollut 3 metriä leveä. Siinä oli 7 aeroparia eli 14 ukkoa. Tykki perässä, semmoinen 18-naulainen, oikein komeat jysähdykset antava kuule rautakanuuna. Mutta eikö ne tykit ollut vähän kummallisia, että ne ampuu niinku leipiä? Joo, se onkin ihan totta kuule. Siis se
koko tämän tykkipursitaistelun idea oli se, että ne tykkipurret niin ryhmittyi semmoiseen niin sarjaan näin ja kaikkien piiput oli sitten sinne kohteeseen suunnattu ja sitten ammuttiin semmoisia yhteislaikauksia. Ja kun ammuttiin niin läheltä veden pintaan, niin se kuula otti kimmokkeita siitä niin, vedestä, leipiä. niin kuin leipiä. Kun penskana heitettiin leipiä. Niin miten niin vain penskana? No, mutta sitten se pointti oli se, että kun se kuula meni sitä ihan vedenpintaan myöten, niin se osui siihen kohteeseen, eli siihen vihollisen alukseen, ihan sinne vesirajaan. Joka tarkoitti tietysti aika vakavia vaurioita. Ja nopeasti uppoavaa. Tässä laivastossa, tässä venäläisessä laivastossa oli siis, mitä mä nyt sanoisin, 15 ehkä näitä tykkipursia. Sitten oli noista talonpoikaisista kirkkoveneistä rakennettuja tämmöisiä jonkinlaisia tykkialuksia. Ja niitä oli. Oliko niissäkin se 8-naulaset? Ei ollut pienemmät. Pienemmät tykit, joo. Siinä oli niin voimakas se rekyyli, niin niissä tykkipursissa oli semmoinen majavan perä sitten. Näin, niin joo. se oli, että sen kautta sitten se antoi vähän sitä rekyyliä sitten. Niin kuin. Ettei mennyt vene rikki heti. Joo, just näin. Joo, tämmöinen paikka on Telataipale ja mehän jatketaan tästä sitten taas eteenpäin soutamalla. Kyllä, myötävirtaa. On myötävirtaan, aika reipas onkin tuo virta tuossa kanavassa nyt tällä hetkellä. Meidän seuraava kohte on sitten eikö niin, Kukonharjuhan meillä Kukonharju, ja se on komea. Ja se on pisin, kaikista pisin näistä 4 kanavasta. Näin. Tää on parhaita kanavia Suomessa ja Saimaalla. Kapean reitin jälkeen tullaan yhtäkkiä Lahden pohjasta lähtee pitkä majesteettinen kanava, jossa on vielä näitä vanhoja jälkiä. Tämähän ei ole sillä tavalla kunnostettu, mutta tässä on tätä rauniota vielä mukana, pylväitä ja muuta. Joo. Tämä on semmoinen 600-700 metriä pitkä tämä kanava. Tämä on pisin näistä Suvoruvin sotakanavista. Tässä on tuo kallio tuolla semmoinen vaikein kohta ollut, jos meidän suoraan edessä, niin mikä on ollut vaikea läpästä. Ja se oli se Venäjän insinöörikomennuskunta, joka sen sitten räjäytti. Hitto näitä paarmoja. Kesäjäkärpäset ja paarmat. Ja tässä on sitten se mielenkiintoinen juttu, että täällä on niinku ollut ihan merkkivieraita täällä kanavalla, että Aleksanteri I, Venäjän keisari 1203 tarkasti tämän vanhan Suomen linnoituslaitteet ja tuolta Käyhkään kanavalta hänet sitten soudettiin Kukonharjun ja Telataipaleen kautta Olavinlinnaan. Eikö silloin ollut kunnon teitä? No olisihan se päässyt teitäkin myöten, mutta kyllä se aika kauan olisi mennyt ja vaunut olisi saattanut ehkä hajota jopa. Että tämä oli hyvä vaihtoehto Aleksanterillekin, pääsi näkemään Saimaata. Joo, mutta tämä on kyllä toisenlainen Saimaa, että ei näitä kapeita, tyylikkäitä maisemia kauhean usein saa kokea. Ja tämähän on sillä tavalla kanssa nähtävyys, että täällä on tehty arkeologisia kaivauksia ja täältä on löytynyt pajan rauniot tai jätteet. Joo. Ja myös varuskunta on ollut tässä. Joo, tässä on semmoinen vartiosto tosiaan ollut, joka on pitänyt majaa sitten tässä. Mutta mitä sä, Tapio, ajattelisit tästä niin kuin matkailullisesta merkityksestä? No, jos joku avokanava Suomessa pitää kokea, niin se on kyllä tämä Kukonharju. Tämä on aivan fantastinen. Ja tässähän on myös se, että tästä pääsee aika sutjakkaasti tonne Lappeenrantaan. Kyllä, nyt tulee muuten tuolta Tapion vene tuolta meidän keulasta. Mennäänpäs vähän tuohon laidalle, niin päästetään toi isompi paatti ohi. Oho, täällähän on liikennettä, muutkin matkustaa kuin Kyllä. me. Mä menen. Joo, tää on kyllä komea paikka. Mä en oo täällä käynyt aikaisemmin. Joo. Vanhat kartat se on ja vasta piirustukset tuolla on myöhemmin katsottu. se arkeologinen kaivospaikka, että se on ihan vielä tässä. Nyt tulee tuo komea kalliokin sitten tuossa ihan kohta meidän edessä.
Joo, tässä on kyllä jouduttu tekemään pikkusen hommia, että tää on saatu. Tää on muuten paljon leveämpi kuin toi. Tästä kohtaa joo, tää levenee. Joo. Tai sitten se on pysynyt paremmassa kuosissa tässä kohtaa. Nyt kohta kilahtaa kuule sulla aero tuohon kallioon. Ai niin, munhan piti ohjata. Kiitos vaan, ohjuri. Joo, tää on aika komea mesta kyllä. Onko se tulossa vielä se vene? No, se tulee ihan just tossa. Me ollaan oikein hyvin. Meidän lokaatiomme on oikein hyvä. Ohjaa vähän tonne. No, me ollaan ihan hyvin tässä. Niin ollaankin. Moi moi! Moikka! Vähän keivuttaa. No niin. Oho. Ollaan tultu toiseen suureen laivastotukikohtaan tänne Lappeenrannan linnoitukselle, mutta eihän nämä Olavinlinnan ja Lappeenrannan linnoitus tainnut olla ainoita laivastotukikohtia. Ei todellakaan. Meillähän oli siellä Savitaapaleen Kärnäkoskella oli kanssa Venäjän sisävesilaivastolla oma tukikohta. Mennään sinne myöhemmin, mutta nythän me tullaan tänne Lappeenrantaan ja tosiaan eiköhän lähdetä tonne Valleille katsomaan. No, Minkälaista tuolla Valleilla on? otettaisiko tää vene ensin kuitenkin ylös? No totta kai! Että sä aina yrität hypätä yli kaikkien ponnistusten. Ei sitä pidä pelkästään peesailla siellä perässä, vaan nyt ruvetaan nostaa vene. Oho, täällähän on trailerit valmiina. Noniin. Päät oli paremmin nyt. Joo.